1 minute finish with me. Minkä maalainen sinä olet? Pedro, mikä maalainen sinä olet? Minä olen brasilialainen. Mikä maalainen sinä olet? Minä olen venäläinen. Entä Alex? Mistä sinä olet kotoisin? Minä olen kotoisin Etelä-Afrikasta. Ai jaa, mitä kieltä sinä puhut? Minun äidinkieli on englanti. Puhun myös vähän espanjaa. Pedro, onko sinun äidinkieli espanja? Ei, minä en puhu espanjaa. Brasiliassa me puhumme portugalia. Ai niin tietysti.